tituleerataan inkredenssyntyisiksi kirjailijaksi, mitä minä en missään tapauksessa ole, koska minä en ole syntynyt Inkerissä, enkä ole siellä kasvanut ikään. Oikeastaan niin kuin minä niin itseni koen karjalaiseksi, koska jotenkin niin kuin tämä isän suku on ollut niin kuin venäläisen rajassa, ja niin, se suku jäi niin kuin puolin ja toiset. Puolet jäi niin kuin Vuokkiniemellä ja puolet jäi niin kuin Suomussalmella ja Hyrynsalmella, ja niin se kävi. Aivan mahtavaa. Lapsella on vastassa sinä.